Moi. Nyt on taas mennyt viikko suurin piirtein eteenpäin. Ollu ihan kylmiä kelejä, niin ei täällä ole ketään. Parikymmentä tiestä. Joo, ei ne lennä tällaisella. Siis tällaisella kelillä ne lentää kyllä, mutta jos on kylmää, niin ei niitä näy täällä. Et tarvii taas sitten viikon päästä tulla uudestaan. Saa olla sitten pari viikkoa tossa putkeen. Tein noille ei kannata tehdä yhtään mitään. Se on ihan hyvä. Jatketaan viikon päästä. Moi.